Terve. Tätä sitten on toivottu haasteissa. Että joku kilo banaania ja 1,5 litraa spraittia ja semmoista. Mä en tiedä, tarvitseks mä tähän sitten mitään asti, joka tossa on. Tuossa on, se on aika pienellä, mutta kilo 398. Mä voisin äkkiä napsaista kuvan siitä, niin no, eipä sitä varmaan tarvitse, koska on mulla tuossa vaakakin, mä heitän siihen, niin se varmaan näkyy paremmin. Ei tässä ole kuin 3, 6, 8 tämmöistä pientä banaania, mikä näyttää taas niin kuin, että eihän tuossa ole mitään syötävää, mutta katsotaan nyt, kuinka tässä sitten käy. Meinaan, kun banaania spraitti pitäisi sitten aiheuttaa sellaisen kuohuntareaktion, mikä sitten taas aiheutti sen, että varasinpa tähän pari tämmöistä kivaa varmuuden vuoksi. Eli en sitten luota itseäni yhtään. Vähän nyt tämmöisen pitäisi syödä tosi miehen helkatti. Anteeksi, kun mä kiroin enää. Pannaan tuonne kuitenkin noin kuoret. Mä en tiedä, sitten kai nää pitäisi aukastakin. Otan mä ajan tosta nyt, en tiedä sitten kauan, se menee ja pystynkö, mutta kyllä se nyt taas näyttää siltä, että 10, 8 tuommoista banaania, niin paljonkohan toi kuorien paino on suhteessa. Voi sitä lopussa katsoa paljon noin kuoren paino, mutta eiköhän tuossa aika lailla kilonetoksia. En tiedä sitten, pitäisikö nää kuitenkin kuoria. No ei tässä mitään. Tehdään vaan semmoinen kiva pohja-aika. Eli lähdetään. Niin, ei tässä kai sen kummempia. Sitä mä en tiedä, näkyykö toi kello, mutta mä sihuutelen välillä aikaa. Justiinsa. Kai toikin pitäisi pullon suusta sitten juoda. Ei muuta kuin 3, 2, 1 nyt. Hyviä banaaneita ne on, ettei siinä mitään, no, ainakin maultansa, ja kyllä mä spraitistakin tykkään, että saa nähdä kuinka tuossa käy, kun siitä kaikki on vähän kai niin kuin tarvinnut vieressään olevaa ämpäriä tai muovikassia tai sitten luonnossakin noita on tehty, mutta katsotaan kuinka käy. Tämä onkin hyvää. Tuossa kohtaa vielä vähän harmitti, että oli ostanut mielestään liian vähän, mutta toi oli vielä sen verran alussa, että noita tulee sitten aina, mutta ei toi kyllä toi vielä ihan hyvin uppoa, mutta kyllä se pikkasen alkaa hidastua, kyllä kun ekassa ei mennyt kuin jotain 1,5 minuuttia kai. Ei ollut tämän isompia kaupassa. Alkaa hidastua 2 minuuttia jo mennyt ja 3 vasta menossa. Se katkee toi kamera sen takia, kun siinä on 4 gigaa täynnä, niin mun kamera ei tuo sitä yli, vaikka toi kortti tukisi. Mä oon vähän kyllä pettynyt siinä mielessä, että mä odotin, että siinä oikeasti rupeaisi tapahtumaan, kun tuossa on kuitenkin joku sen banaanin syönyt ja sitten loppujen lopuksi tämä spraittiakin jonkun verran ja en mä huomaa kyllä niin kuin mitään. 1,5 mennyt banaaneista 3,5 minuuttia suurin piirtein. Mutta kyllä se rupeaa loppua kohti hidastua, se on aina se normaali juttu. Mä otan lasit pois varmuuden vuoksi, mutta ei tämä kyllä vielä mua kuohuta yhtään. Pitäisikö tämän niin kuin heti toimia vai viikon päästä?
Toivottavasti toi mikki on kunnolla kiettunut ääni, mutta luultavasti. Hei, juu, tätä väliin. Tää kuohuu pari enemmän muuten pullon suusta kuin se, että kannusta juonut olis sen. Mutta toisaalta se on hyvä, koska mä haluan tehdä oksennusvideon, kun muukin on tehnyt. Niin. Mutta mitä se, jos ei tääkään okseta? No joo, halpa ja välkää välittä, kun mulla on huono huumori. Kolme. Toivottavasti tuo juotava riittää loppuun asti. Tuon verran mennyt aikaa nyt. Varsinkin näkyy. Eli vajaa 6 minuuttia. Olis noita tosiaan kyllä mennyt enemmän. Varmaan toinen samanmoinen satsi, että liian pienellä mä siinä tietysti yritin, mutta onpa tämä oikein hyvä. Kuitenkin jossain mielessä, mitä mä oon noita YouTubessa kattonut, niin ei ne kauhean monella banaanilla niitä tehnyt ja sitten on vähän niin kuin laatta lentänyt. Mutta ei mulla kyllä tunnu tuossa oikein mitään, että siis kyllä semmoinen niin kuin tietysti täysinäinen olo on, mutta et olisi mikään niin kuin kuohuisi yli. Ei tarvitse mennä 10 minuuttia, niin on 8,5 minuuttia kohta mennä. Siinä on semmoinen hyvä päivän ruoka-annos kyllä, että tuskin sitä varmaan mitään kauheita. No suolaisen nälkä tuosta ehkä tulee kyllä, että ei mennyt 10 minuuttia, rupesi tästä tekkiä. Se oli jo mennyt 10.10. No. Kyllä tuo loppupiste se kuohattelee, kun otti liian pitkät huikat. Mutta. Nyt sikka odotellaan vaan, ai niin toi kellokin joo. No, 10.55 siinä meni. Mä ehkäisin joku 10.45. Voi huomannut heti. No, 10.55. Mutta nyt pitäisi kai odotella, että tässä rupeisi tapahtuukin jotain. Tuossa on toi aika, mä vähän kääntelen sitä. Miten mä itteeni kääntelen muuta? Aina rupeaa nokka vuotaan. Nyt pitäisi kai se odotella, tuleeks ylös. Taisiko mun istua tässä nyt sit 10 minuuttia ja saisitte katsella, kun mä koin nenääni justiin. No ei mitään, toi oli huono juttu, mutta en mä sitä poiska leikkaa. Mutta tuossa on semmoinen ihan kevyt haaste kyllä vielä tuommoinen. Ai niin, piti punnita noin kuore paljon ne painaa. Mitenköhän tää toimi? Tuosta se meni päälle jo. Kuussataan grammaa.
Oli siinä 800 grammaa se sisästä, että yli jotain 580. Yllättävän paljon. Kun tuossa oli kilo 300, mitä se nyt oli? Kilo 398 ja kilo 4. Oli se joku 800 grammaa banaania ja 1,5 litraa tai spraittia ja ei mua turbota, eikä tuu ylös, eikä mitään, mitä pitäisi tehdä, niin mä otin nää oikeastaan sit vaan kun niin, mä tarvin näitä. No, odotellaan nyt hetki, mutta mä en huomaa mitään erikoista kuin se, että mä olisin syönyt muutaman banaania juonut pullon limsaa. Että tämmönen, mutta tää oli ihan hyvä tehdä siinä mielessä. Mä oikeesti niin ajattelin, että se voi kuohua, mutta ilmeisesti mulla on sisukalut semmoset, mikä sanoo, että täällä ei kuohuta. No juu, juu. Ei mitään, mutta niin. Voisinhan mä jatkaa tätä juttua vaikka kuinka pitkään, että katsoa, mutta itse asiassa on ihan turha, koska mulla on vaan niin kuin maha täynnä. Siis sillä niin kuin mä olisin syönyt jonkun normiannoksen. Mutta ei kai tässä sen kummempaa, niin koittakaa nyt teki. Mulla nyt tuli pieni joittaisu. Koittakaa nyt teki tätä, jos siltä tuntuu. Ja kiitos kun katselitte ja kiitos tilaajille ja jakakaa kavereillenne tätä ja kommentoikaa nyt sitten, että oliko tämä mikään suoritus ja niin poispäin. Ja tämmöisen haasteen voi sitten joku ottaa vastaan, kuka haluaa. Vaan tällä leikkimielellä kisailla. Ei kai tässä sitten sen kummempaa taas kuin morjens.